Joo, se on Veet Rainmakerilta, moro. Mitä? Minkälainen työtilanne sulla on? Mä hain ekaa kertaa Rainmakerille töihin tuossa 2020 alkuvuodesta, silloin kun pandemia iski päälle ja olin muuttanut just Helsinkiin ja töitä piti saada, mutta siinä tapauksessa sitten intti kolkutti oveen, kun olisi auennut paikka. Ja sitten olin puoli vuotta intissä ja pääsin tässä 2020 alkuvuodesta Rainmakerille töihin. Ja laitoin hakemusta ja muistettiin, mutta kuitenkin vielä niin kuin puolen vuoden jälkeen, että olin hakenut aikaisemminkin. Tämä työ on tähän Helsinkiin sopeutumiseen auttanut esimerkiksi sille, että täältä on löytynyt uusia kavereita ihan niin kuin siviilielämääkin. Ja niiden kautta sitten löytynyt myös itselle uusia harrastuksia. Yhden kaverin kanssa lähdin kokeilemaan kiipeilyä tai boulderointia ja pääsin sitten itse siihen lajin sisälle ja harrastanut sitä nyt siitä päivästä asti. Tämä työ ainakin mahdollistaa sen, että nyt sitten kiipeilyä pääsee harrastamaan niin paljon kuin haluaa. Työpäivät on lyhyitä, 6 tuntia loppuu 3:00, niin siinä kerkee paljon työpäivän jälkeenkin.